mä heräsin tyyliin kello 5 jotain ja sitten mä en saanut enää sen jälkeen unta, koska mä tiesin, että Austin tulee kohta kotiin. Mut siis mä kuulun todellakin niin ihmisiin, kenellä on ihan sairas nälkä heti aamusta. Silloin mulla on nytkin niin kova nälkä, että mun mahaan sattuu ja mua ihan yököttää. Se ei johdu todellakaan siitä, että mä en söis illalla mitään. Tai että mä menisin jotenkin nälkäisenä nukkuun. Mä nimenomaan on silleen, että mä en halua ikinä mennä nälkäisenä nukkuun, koska sit mä en saa unta. Ja mä oon muutenkin tosi huono uninen. Mut jotenkin vaan mun vatsa toimii niin hyvin aamulla, et mulla on ihan sairas nälkä. Hyvät naiset ja herrat, tässä on meidän uusi sohvamme bokseissa. Meidän pitäisi tänään koota tämä sohva. Toivottavasti siitä tulee hyvä. Joten siksi täällä näyttää siltä, kun me oltais just muutettu. Koska meillä ei ole sohvaa. Good morning, Bellu! Jos mä en vielä sanonut, niin oikein paljon tervetuloa uuteen vlogiin. Katsotaan, mitä tästä taas tulee. Let's see how you fail. Tultiin nyt huoltoasemalle hakemaan elämän eliksiiriä eli kofeiinia. You so beautiful. Ballerina beautiful. Hola. You got everything. I gave you the options. Mä pyysin Austinia yllättää mut niistä mauista, mistä mä tykkään, niin valitse joku ja tuo se mulle, koska mä en osannut päättää itse, että minkä mä halusin. Joten se toi kaikkia. Niin nyt mun pitää sitten kuitenkin päättää. Nyt alkaa sohvan kasaamistalkoot. Mua vähän pelottaa, että mitä tästä tulee, mutta mulla on luottoa meihin, joten eiköhän tästä sohva saada aikaiseksi. Onnea vaan meille tän kokoamisessa. Kattokaa kuinka monta osaa täällä on. Tästä tulee mulle ahdistusta. Ongelma on, että meillä on nyt yksi kohta, mistä puuttuu pehmuste, koska ilmeisesti meidän piti saada 2 tollasta pitkää pehmustetta ja sitten 2 tollasta pienempää pehmustetta, mutta me saatiinkin 3 tollasta pienempää ja sitten 1 tommonen isompi, mutta sieltä jo asiakaspalvelusta vastattiin, että ne tehtää meille tuollaisen toisen isomman ja sitten lähettää sen perästäpäin. Eli kaikki sen puolesta ok. Muuten ollaan kyllä tyytyväisiä tähän sohvaan. Kyllä siihen meni varmaan ainakin muutama tunti, että me saatiin tää koottua. Mutta kyllä se oli sen arvosta. Tyynyt tuolla taustalla ei oo ihan kauneimmalla mahdollisella tavalla nyt järjestetty. Sitten täällä on tosiaan molemmilla puolilla tuollaiset sivupöydät, mihin voi laskea jotain lasia tai ruokakuppia tai mitä ikinä. Moikka! Nytten on torstai 10. helmikuuta. Siitä oli vähän aikaa, kun mä kuvasin sen ensimmäisen päivän tälle vlogille, missä me koottiin sitä sohvaa silloin. Ja mä muistan, että me oltiin molemmat niin puhki sen sohvan kokoamisen jälkeen, että mä en jaksanut sit enää jatkaa sitä vlogia sille päivälle. Mut joo, mä jatkan tätä nytten. Ja tänään me ollaan käyty jo viemässä koiria taas sille pellolle. Ja sit ollaan käyty tämmösellä pienellä hupiajelulla.
Me tykätään aina välillä käydä vaan ailemassa, juttelemassa, kuuntelemassa musiikkia, nauttimassa keväisestä, ihanasta säästä tai mikä ikinä sää onkaan silloin. Mutta tänään on ihanan kiväinen, mulla on ihan liikaa päällä, en olisi todellakaan tarvinnut tätä takkia. Mä ottelen Astinia tässä autossa koirien kanssa, koska se meni hakeen tuolta tän meidän asuinpaikan päärakennuksesta synttärikakkua, koska sille tuli semmonen viesti, että niillä on sille synttärikakkua. Mun synttärit oli silloin, kun tässä vaihtui omistajuus, että mä en saanut mitään synttärikakkua. Mut sille tuli nyt tänään viesti, että niillä on sille kakkua ja synttärionnitteluja ja tälleen. Joten se meni nyt hakemaan sitä kakkua, katsotaan minkälainen kakku sieltä tulee. Mä veikkaan, että se on joku kakkupala, eikä mikään kokonainen kakku. Mutta joo, we'll see. Lol, ei sillä ole mitään kakkua kädessä. I was getting ready to go and then stepped out and saw all those people like waiting and I was like, it's probably not a good idea. Siellä oli kuulemma kiireistä, joten se ei nyt mennytkään hakea sitä kakkua, niin mä aitan sitä varmaan myöhemmin. Nyt me tultiin kotiin. Mä varmaan chillaan hetken tässä mun aurinkoisessa sohvan nurkassa. Ja sitten kun aika koittaa ja salilla ei ole enää niin paljon ihmisiä, eli joskus varmaan 1-3 aikaan mä menen sitten tekemään treenin. Mä en jaksanutkaan olla kovin kauaa siinä sohvalla. Mä haluan tehdä asioita, joten mä päätin, että mä laitan nytten pyykkit koneeseen ja sitten lähden käymään siellä salilla. Kävelen varmaan ihan siinä juoksumatolla ja sitten ehkä juoksen, jos tuntuu siltä, ja kuuntelen jotain musaa tai podcastia, niin tulee semmonen kiva pikku treeni. Yeah, the pups are gonna sleep. All they do when you leave. Are you going to have a nap now, darling? They're not gonna take a nap now? Mä sain mun treenin valmiiksi. Mä kerkesin olen siinä juoksumatolla jonkun ehkä melkein 45 minuuttia. Niin sit joku toinen tyttö tuli siihen ja se kokeili niitä kahta muuta juoksumattoa ja niissä oli molemmissa joku vika. Joten mä sitten tarjosin silleen, että jos sä haluat tulla siihen mun juoksumatolle, kun mä oon ollut siellä jo sen verran kauan, niin hän sitten pääsi käyttämään sitä juoksumattoa ja minä hain kahvia siitä aulasta. Nyt mä ajattelin hetken olla tässä altaalla ja juoda tätä kahvia, johon toi konsi on vähän vinossa. Mut joo, tuolla on ihana ilma, niin haluan nauttia siitä hetken aikaa tuossa ulkona. Niin, nyt on aika suunnata nokka kohti kotia päin ja sitten suihkussa varmaan myös sen Eliin siinä samalla, koska hän kaipaa kylpyä. Nyt me käytiin hakeen tää kakku. Ja siis tää näyttää siltä, että tää olisi niinku ihan oikeen kokonen kakku. Sit ne otti meistä myös kuvan. Ja mä näin sen kuvan ja se oli aika kauhea. Ooh. Oh my god. Oh my god. That looks so nice. It's an Oreo cake. Oh my god, you wanna go back and eat this and then go? No, we have to go do this first. Fine, fine, fine. It looks so good though. What? Austinin äiti on menossa lauantaina johonkin sellaiseen juoksutapahtumaan täällä Katyssä, niin se pyysi meitä hakemaan sen puolesta jonkun semmosen paketin, missä on tyyli varmaan joku teepaita siihen tapahtumaan ja jotain tämmöstä voisin kuvitella. Niin me tultiin nyt hakemaan sitä sen puolesta. Mutta vähänkö kiva, että Austin sai tollasen synttärikakun meidän taloyhtiöltä. Ja siis olen tosi yllättynyt siitä, että se oli ihan tämmönen oikea kakku eikä mikään pikku kakkupala. I'll do this. Happy birthday. Happy birthday
Mulla on täällä kunnon siivouspäivä meneillään, tuolla on pyykit koneessa, sitten on ruoka uunissa ja mitäs muuta. Mä oon vienyt tänään myös koiria paljon ulos ja editoinut tätä vlogia jo hyvälle mallille. Mutta muuten mä en hirveästi kuvaile tältä päivältä, koska musta tuntuu, että tästä päivästä ei ole hirveästi teille mitään näkemistä, vaikka mulla onkin koko päivälle paljon tekemistä. Mä tuli tuossa aikaisemmin päivällä kauhean huono olo, kun mä söin ja sit mä lähdin heti siitä suoraan viemään koiria ulos. Ja jostain syystä mä en pysty ikinä kävelemään silleen rauhallisesti ja nauttii siitä kävelemisestä, vaan mä kävelen aina kauheata vauhtia, varsinkin kun mä oon koirien kanssa ulkona. Niin musta tuntuu, että kun mä olin just syönyt ja sit mennyt kauheata vauhtia tonne käveleen ja kävelin vielä aika pitkän aikaa, niin mulle tuli siitä se huono olo. Ja sit kun mä tulin kotiin, niin mä vaan lösähdin sohvalle ja olin siinä kippurassa jonkun tunnin katsomassa YouTube-videoita, kunnes mun olo sitten vähän koheni ja sit mä pystyin jatkaa tota siivoamista. Ja nyt mulla oli pakko tulla vielä teidän kanssa fiilistelemaan tätä auringonlaskua meidän parvekkeelle. Mä tuun tänne joka ilta. Mä en vaan kyllästy auringonlaskuihin kautta auringon nousuihin, mutta yleensä mä en ole silloin hereillä, kun aurinko nousee. Joten mä nautin sitten ihanasta auringosta tälleen ilta-aikaan. Mutta mä vaan... Tää tekee mut niin onnelliseksi. Ja mä tiedän, että se on tosi helppo vaan heittää silleen, että aah vitsi, mä oon niin onnellinen. Mutta kun mä sanon, että mä oon onnellinen, niin mä oikeasti tarkoitan sitä, että mä oon niinku tosi onnellinen just nyt. Kun mulla on ollut elämässä sellaisia aikoja, milloin mä en oo ollut onnellinen. Ja mä oon aina odottanut jotain tiettyä tapahtumaa, jotta mä voin tuntea sellaisia niinku onnellisuuden tunteita. Niin... Nyt kun mä oon ollut tosi onnellinen, niin mä oon joka päivä osannut arvostaa sitä ja tätä tunnetta. Mä muistan, että joskus oli aika, kun mä en oikeasti tiennyt, että tällainen onnellisuus on mahdollista. Tai mä aina jotenkin ajattelin, että onnellisuuden tunteet on sellaisia hetken kestäviä tai ehkä niin kuin muutaman viikon kestäviä korkeintaan. Eikä ne voi kestää näin kauan. Mut mä voin sanoa, että koko tämän ajan, mitä mä oon asunut täällä, niin mä oon ollut onnellinen silleen, että totta kai kaikkialla on huonoja päiviä, mutta edelleenkin näin niin kuin varmaan, mitä mä oon nyt asunut täällä 2,5 vuotta, niin edelleenkin mä voin sanoa, että mä oon ihan sairaan onnellinen. Ja se tuntuu ihan hemmetin hyvältä. Silloin kun mä päätin, että mä muutan tänne ja mä jäin tänne, niin mä pelkäsin tosi paljon sitä, että mitä jos se onnellisuuden tunne, mitä mä silloin tunsin, on vaan sellaista alkuhuumaa, että sit joskus ehkä vuoden päästä siitä, mut vasta valtaa taas semmoinen ankeus. Nyt on kulunut kohta, niin kuin ensi syksynä tulee 3 vuotta siitä, kun mä tulin tänne, ja niin ei ole tapahtunut. Mä olin ajatellut alun perin, että mä kuvaisin vielä huomisen tälle samalle vlogille, mutta nyt musta tuntuikin siltä, kun mä aloin tässä höpöttelemään, että mä aloitan huomisesta uuden vlogin ja kuvaan tän tulevan viikonlopun sitten sille vlogille. Ja päätän nyt tämän vlogin tähän. Jos sä oot viihtynyt tämän vlogin parissa, niin paina peukkua ylöspäin. Niin sitä piti vielä sanoa, että mä huomasin, tai mulla oli sellainen ilmoitus, että siihen mun edelliseen videoon oli tullut kommentti, mutta mä en pysty mistään näkemään sitä kommenttia silleen kokonaisuudessaan, että kun mä menen sinne videon kommentteihin, niin se näyttää, että siellä ei olisi yhtään kommenttia, vaikka siinä ilmoituksessa on kommentti. Eli jos sinä, joka laitoit sen kommentin, siellä ihmettelee, että miksi mä en ole vastannut, niin se on sen takia, koska mä en pysty mistään vastaan siihen kommenttiin. Niin mä nyt toivon, että tämän videon kommentit, jos tähän tulee mitään kommentteja,
niin toimii silleen niin kuin pitää, koska se on aina, tai koko ajan mulla on vähän niin kuin siellä takaraivossa, että siinä on kommentti, mutta mä en pysty vastaamaan siihen kommenttiin, joten pahoittelut siitä. Mutta kiitos kun katsoit videon ja nähdään sitten seuraavan videon parissa.